Hyvät osuuskuntien jäsenet. Osuuskunnat ovat keskeistä päätösvaltaa käyttävä taho Atriassa. Atrian omistavat osuuskunnat hyvin suurelta osin. Siksi ei ole merkityksetöntä, ketä on jäsenenä osuuskuntien edustajistossa, koska sieltä nousee ne henkilöt, jotka ohjaa sitten lopulta Atrian päätöksentekoon. Itikalla on vahva aluetaloudellinen rooli tässä meidän toimintaympäristössä ja me olemme vahvasti 3 lihalajien talo. Ja se, että niin kauan kuin meillä on vahva edustuksellisuus, joka kattaa meidän koko hankinta-alueen, niin sillä me luomme parasta tulevaisuutta tuleville vuosikymmenille ja tuleville sukupolville. Lihakunnalla on pitkä 120 vuoden historia takana. Sen tehtävä ei ole vähentynyt tänä kuluvana aikana. Tulevaisuudessa sillä on vielä vaativampi tehtävä huolehtia omista tuottajistaan Itä- ja Pohjois-Suomessa. Jos lihakunta ei olisi, kyllä sillä tuottaja olisi mielestäni huutolaisen asemassa. Ja myöskin meillä on valtava omistus Atriassa. Siitä huolehtiminen on meidän perustehtävä. Kun Atria menestyy lihakunta ja sitä kautta myöskin lihakuntalainen tuottaja. Tule vaikuttamaan lihakuntaan ja sitä kautta tulevaisuuden tekijöihin. Nyt on aika äänestää. Edustajiston vaalit pidetään 4 vuoden välein ja jos haluat, että sinua on edustamassa semmoinen henkilö, joka pystyy viemään sinun asioitasi lihakunnassa eteenpäin, niin nyt pitää käydä äänestämässä ja edustajistossa pystytään nousemaan sitten vaativimpiin tehtäviin ja se on se ainut kanava, jos haluat semmoisen edunvalvojan, joka jatkossakin on näissä kuvioissa mukana. Ja sitä kautta me noustaan hallintoneuvostoon ja hallitukseen ja Atrian luottamuselimiin ja 4 vuoden päästä seuraavan kerran. Eli jos et käytä ääntäsi nyt, niin sitten tyydyt toisten tekemiin päätöksiin.